Kuulkaas pojat tätä. Ei saata. Vittu, mitä sä tuon teet? Mistä nää rommat koulu? Mulla on mopo. Vittu, että sulla paukkuu pakaa. Vittu, että pojalla paukkuu. Ei niin, mulle tuo mopo. Mopo! Puru mopo! On hieno. Mopo! No nää se. Puru mopo! No. Päivällä ajelen pitkin koia, illalla katselen mojen kuvia. Ei vois vähempänä kiinnostaa, kun tänne perässä ilostaa. Anna startaten! Mulla on mopo. Mulla on mopo. Mutta mummulla on pyörä. Mulla on mopo. Mulla on mopo. Mutta mummulla on edelleen pyörä. Mullahan mopossa vauhtiviivat. Laitan käymään illalla hiivat. Mopossa on tietotankki! Sillä mä ajelen spermapankkiin! Illalla ajelema grillille. Ja sieltä tilaan nakkisämpylän. Tarkalla silmällä mopoani tutkin. Mistä mahtaa löytyä kytkin? Mopolla päristelen kyttiä pakkoon, vaikka ne änkäs mun perse vakko. Poliisit tänne kohta lakkoon, koska ne joutuu mua aina kattoon. Kyllä se käy nätisti tuo. Kyllä, tässä on kyllä tyyli. Mulla on mopo. Mulla on mopo. Mutta mummun pyörä myytiin. Vittu, että poika jaksa kaasutella vaan ruoskaa. Ei tää mikään ruoska oo. Tää on Tunturi Tiger. Hä? Tunturi Tiger! Myö mulle tuo Tunturi Tiger! Tää Tunturi Tiger ei oo myytävänä. Not sell. Fuck you, man! Siis tää on todellakin toimiva biisi, ei niinku. Todellakin.